Tänään Bemari saa vihdoin tummennukset. Minä en tummenna, koska mä en sitä vaan osaa. Mä vien ihan ammattilaisille sen hoidettavaksi. Katsotaan, miltä se tulee sitten näyttämään. Mulla on kello 10 varattu aika. Kello on tällä hetkellä 4. Eli mulla on hyvin aikaa duunata omaa autoa. Ja katsotaan vähän, että mitä mä oon tässä välissä tehnyt Previksen suhteen. Tukivarsi, kun tulee niin ylös, niin mä oon joutunut tekemään tuohon lisätilaa, että se mahtuu liikkumaan siellä. Pyöräkotelot tehty laajemmaksi, eli ei ota rengas kääntyessään kiinni. Eli sinne on nyt hitsattu ja nyt mahtuu rengas liikkumaan. Tonne puolelle vedetään vielä yksi paikka, niin sit on tää puoli kondiksessa. Sitten on koriliimaa, korimassaa vai mikäli on saumoihin ja sitten vasaralakkaa mä laitan nyt sitten päälle. Tällainen on nyt edestä. Ja takaa sitten tuollainen. Yksi puoli on tehty, sitten kun tää puoli on laitettu nippuun, niin sit mä käännän auto ja otetaan toinen puoli. Ja sitten sama homma siihen. Sain Previstä taas vähän tehtyä ja nyt mä oon tonne Tuusulan päin ajamassa. Sulantie 7 A-mainos, ne tummentaa mulle ikkunat tähän Bemariin. Ja tosiaan tää on vähän tällainen akvaario tällä hetkellä, että saa vähän ilmettä ja sit sitä yksityisyyttä tää kyseiseen autoon sitten lisää. Ei siinä, mennään paikan päälle ja katsotaan mikä meininki siellä on. Tässä nyt kokeillaan tätä tummennuksien eroavaisuutta, että miten tuota johtaa lämpöä. Se huomaa sen eron aika hyvin, että mitä enemmän mennään tänne vaalemman puolelle, niin tuntuu toi lämpö paljon enemmän tuosta läpi. Tässä tosiaan kahta kalvovalmistajaa. Johnsonin on tuossa alhaalla. Solar Screen on tuossa ylhäällä. Molemmat on laadukkaita kalvoja. Mä päädyin tähän Johnsoniin, koska siitä näkee vähän paremmin ulospäin. Ja siinä on tosiaan myös enemmän suojakerroksia. Se on hitusen kalliimpi. Ei toikaan huonoa. Molemmat on yhtä laadukkaita. Johnsonin kalvossa on 10 vuoden takuu. Ja Solar Screenin kalvossa on 5 vuoden takuu. Tällä kaverilla on tosiaan 20 vuoden työkokemus autojen ikkunoiden tummennuksesta. Ja tosiaan A-mainos tekee käyntikorteista valomainoksia, erilaisia hommia. Ja käykää tutustumassa nettisivuilta. Ja siellä on enemmän lisää tietoa näistä. Ja katsotaan mitä tästä tulee.
Tarjolla tosiaan ollut aina perjantaisin 20% alennus tummennuksista. Ja tosiaan nyt kun mainitset Premset Mods, jos tilaat tummennuksen, niin saat ihan minä päivänä vaan sen -20% hinnasta. Eli tää on tosiaan toukokuun loppuun asti voimassa, että kannattaa hyödyntää. Nyt on tosiaan Bemari ihan uudessa uskossa. About 1.5 tuntia meni odottaessa, ei ollut siis mikään niin kuin paha aika, vaan tossa on ihan oleskelutilat ja näin, että sen ajan saa kyllä nopeasti kulumaan. Mut ei muuta kuin tästä jatkamaan. Kyllä se vaan on ihan erinäköinen, että iso kiitos vielä. Ja tekee ihan erilaisen. Auto ulkonäöstäkin. Sellaista tällä kertaa. Kiitos kun seurasit. Ja ei muuta kuin taas ensi video ja se on morjesta tältä kerää.